sitten tultiin tankkaamaan tänne asemaan. Kai se pitää se bonuskortti taas kaivaa, että saa sitä bonusta. Tunnetaan bonuskortti koneeseen. Painamme numeroa 2, bonus OK. Jäsenyys tunnistettu. Nyt onkin hyvä olla, kun jäsenyys on tosiaan tunnistettu. Ja nyt me voidaankin sitten jo alkaa laittamaan tänne. Ei se mene sinne. S-ryhmä ei halua meidän köyhien taalareita. Sinne koneeseen se. No? Numero 1. Siihen on tullut vihreä painonappula. Onhan tää. Tää on tällainen vihreä asema. Tää on ekologinen paikka tankata. Täältä ei tuu hiilidioksidipäästöjä ollenkaan. Tai hyvin vähän tulee. Katsotaas paljon täältä tänään mahtais tulla. Tällaista sopii kaikkiin dieselmoottoreihin. On se huimaa. Se on tosi huimaa hommaa, kun se sopii ihan kaikkeen käyttöön. Sieltähän tulee 16 litraa. Sillähän pääsee. Mitäs sillä pääsee? Ei sillä vaunulla pääse kuin 160 kilometriä, mutta onhan sekin aika paljon. 16, 17 litraa melkein tuli sieltä. Sitten muistetaan helistellä nää kaikki täältä talteen, että pääsee sillä kuuluisalla pisaralla pisimmälle. Se on minusta tärkeetä. Kastola. Käydään täällä kääntymässä. Onks tää auki vai kiinni tää möpeli? Hienoa kääntyy. Vai onks tää osasto kokonaan viimeiseksi sulkeutunut? Kello on 1, tuolla se on 12. Miettimään sitä ruuvia nyt. Jos edes yhdellä ruuvilla laittaisi sen kiinni. Piti ottaa tää vaunu perään, kun tässä kävi semmonen homma, että täällä ei oikein toi pannu tahtonut ilmaantua, niin vedettiin vähän mäkeä ylös. Tää lämpenee. Toi jo hailee. Mä luulen, että nyt se ilmaantui sen verran, mitä sen tarvii ilmaantua. Juu, ajettiin lenkki! Huomattiin tällainen kiva juttu täällä. Muistakaa ihmiset ajaa rauhallisin mielin, ettei vaunu heilahtele ja tärise. Voitte jättää vaikka jotain tärkeää tänne vaunuun.
niin, ettei se hajoa. Nyt mä haluaisin tietää, että tulisiko täältä jo vähän ei tunnu vielä yhtään. Oliko se sitten, että se lämpeli täällä? Kylmä on, mutta tuolla on nyt taas systeemi täys. Toivotaan, että se pumppu on nyt sitten ehjä. Nyt lähdetään tekemään pikkuinen reissu. Kyllä se siinä humisee ja lämpenee ja mä vähän luulen, että se ilmaantui nyt. Vedettiin tuolta vähän mäkeä tuolla ja alas ja ylös ja pari kertaa, niin oli paisantasäiliöstä humpsahtanut toi pinta alas. Nyt odotellaan, että lämpeneekö täällä. Voiko olla esimerkiksi yötä täällä? Joo, tää alko lämpenee, eli se vesi kiertää. Nyt se on ilmaantunut ja toi on tossa. Ei näitä kannata näköjään ilmailla sen kummemmin. Pumppu päälle vaan ja lähtee ajelemaan. Tämähän on kuin kotiin menis. Tästä sit on tuhansia kertoja ajeltu. Vai mitä meinaat 10 vuoden aikana ehtii, kun Lahti Hollolla välillä veivas menee, niin tästä aina mentiin. Nyt lähdetään puskaparkkiin. Älä aja näin kovaa näin risteilyssä. Enhän mä aja kovaa. Tarkoitus hiljentää tähän mutkaan ennen kuin mä tähän tulen. Sehän on se vaunu muuten tuo. Jos mä ajan kovaa. Taas noin hirvet löysmyrkit. Niin löys. Ne on kyllä ihania nää sadepilvet. Suomi on tässä. Tossa oli ennen liikennevalotolppa tossa suoraan eessä, mutta eipä oo enää. Nyt säästetään siinäkin. Just on tossa mukavasti toi turvaa tuova tolppa edessä. Enhän mä näe, että voit sä kattoo, milloin se valo vaihtuu. Mä en näe mitenkään päin. Näet sä noin kauas. Vaihtukaas nyt valot. Missä meidän valomme vaihtuvat? Vaihtu nyt. Ei ne vaihtu. Pitäisikö ihan nostalgian syystä ottaa takaisin se 1, 2, 3? Myydään tää pois. Tää vois vaikka 100 sulla myydä pois. Ei tästä kyllä varmaan 50. Eihän se nyt kauheasti enää pitäisi rappeutua siellä, kun se on siellä suojassa. Tämähän ajattaa Hollolan rantatietä pitkin Hollolan suuntaan. Onko siinä niinku järvissä? Mennään katsomaan puskaparkkia, löytyykö sellaista.
just yksi sellaista. Tässä oli rontin kuljetuskävely lekki. Tästä käveltiin aina. Ja silloin kun minä tuohon muutin, niin tuossa pellolla ei ollut yhtään omakotitaloa. Yhtään omakotitaloa ei ollut siinä. Eikä ollut näitä liikennevalojakaan. Tossa oli kioski ja vieläks tossa on muuten se yksi, ei oo enää lautasanteni. Mä kävin tolle kaverille joskus suuntaamassa lautasen tohon taloon. Niin enää. Muuntajan takana on aina tilaa. On tääkin päässyt aika rappeutuneeseen kuntoon tää tie. Löytyisiköhän mut 10 vuoden takaa muuten video tästä pätkästä? Aika monta kertaa kuvasin tässä, kun mä tulin. Miks et tullu mun luo, kun mä asuin tossa? Metsät rakennu. Tossa tuli asuttua. 10 vuotta meni elämästä hukkaa tossa paikassa. Aika hyvä asu. Ei siinä ollut kuin muutama urpo, mitkä valitti. Yksi urpo otti muuten sakon. Levitteli kaiken maailman huuja ja juttuja tuolla. No en mä viitti tähän sitä sanoa. Sit hiljeni. Oliko mies vai nainen? Okei, tiedä. Varmaan joku 3-5-4. Onpa ollut se tonne. Talo, poliisi. Se otti herneen nenää, kun mä oon kiinnostanut mitkään lauantai-illan, sunnuntai-illan systeemit siinä taloyhtiössä. Se on jotenkin niin ihmeellistä porukkaa. Ne muutamat. Siellä oli ne muutamat semmonen. Siellä oli, sanotaan, 20 oli sellaisia ihmeurpoja, mitkä valittiin joka asiasta. On kuulemma epänormaalia käyttää koira kahden aikaa yöllä ulkona. Mäkin mietin, että se oli näitä ihmisiä. Sähän oli parasta silloin, kun kävin töissä. Me tuli sitten aina yöllä töihin. Sähän oli parasta koulutus. Mut oli siinä ihan kivojakin. Naapuritkin oli ihan mukavia, ei siitä mitään. Ainoavat oli vähän villiä menoa oli. Se on armeijan alue, että sinne vaan suorittamaan velkaa yhteiskunnalle. Otin muuten grillin mukaan. Onks meillä hiiliä? Jos tää osoittautuu hyväksi paikaksi, niin tossahan on sale tossa
Kolkolossa, niin kyllähän sitten voi käydä hakemaan. Ei ole vaan vieläkäs se jääkaappi toiminnassa, kun tottuu se letku. Siis onko se nyt lämpösenä se? Oh. Tollasella Lappi. Katsotaas minne me päädytään. Mennään nyt katsoa sitten Hollolan kirkon salelta vähän. Vähän tota makkaraa, jos sieltä sais makkaraa. Voisi laittaa rillin tulille tänään. Vettä alkoi satamaan. Tätä tää mun lomani taas tiesi. Karavaani on päässyt jo tänne Hollolaan. Hollolan kirkolle on karavaani kulkeutunut. Sitten katsotaan miltä tää maailma maistuu täällä Hollolan salen pihassa. Tuollaks me mennään sit naimisiin? Mm, niinhän me sovittiin. Tuli kyllä nättikin. Niin, ja hyvä flyykäli. Mm. Sitä vois kyllä useamminkin käydä soittelemassa. Onks siinä meidän puskaparkki? Toisia. Milleköhän tän vaunun sais silleen piiloon, ettei sinne tuu Hollolan jonnet hyppimään keskellä yötä. Meidän pitää varmaan mennä hei tästä. Sieltä just tulee bussi. Niin tulee, mutta se mahtuu menee kuule tästä näin hyvin. Ei siinä mitään. Meri auto. Mulla on ihan niin, mennään tonne parkkaan. Joo, puskaparkki sanoi, että toi ois ollut toi Hollolan kirkon uimaranta yksi paikka. No se ei oo hyvä. Sitten siinä vieressä oli paikka, mutta nyt lähdetään katsoa tänne vähän. 4 kilometriä täältä pitäisi löytyä. 1,6 kilometriä pitäisi kääntyä tie. Jos se olisi sopivan syrjäinen ja tälleen, niin ollaanko ihan reteesti yksi yö siellä? Ja katsotaan maisemia. Löytyi tämmönen paikka, jos ollaan ensi yönä siinä tai sit syödään vaan. Täältä löytyi tällainen nätti paikka. Lähdetään katsoa, mitä tuonne joen rantaan kuuluu. En tiedä, pitäisi melkein jostain jotain rämenmaata ostaa itselleen, että saisi kesänviettopaikan. Se ei nimittäin montaa satasta maksa jostain oikein tuolta korvesta ja menisi aina vaunulla vaan sinne. Sitä täytyy miettiä. Täytyy miettiä sellaistakin vaihtoehtoa. Se olisi ihan kiva, kun olisi joku paikka, minne aina mennä. Siellä on lintuja. Lintuja on siellä. Lintuja! Sitten pitäisi melkein ruveta kehittelemään tähän jonkunnäköistä tulta, mutta aika heikoltahan tää näyttää. Älä ota niin isoa. Tällaisia pieniä palikoita. No nyt sä kaadoit sen. Ei siihen. Mene kuin kiia. Noin pitäisi ensin saada palamaan. Saataskohan me kohta ihan makkaraa? Makkaraa! Tässä on kyllä tosi kiva tällainen tollainen joki. Tällainen talo kun olisi itsellään. Tollainen virtaus riittäisi pieneen sähkön tuottoon. Ei sillä hirveitä sähköä tehdä, mutta kyllä sillä vähän tehdä. Nonni, katso! Nonni!
Kyllä se siitä muuten sytty. Tulkaa sisin viereen istumaan. Odotetaan pakko. Nyt odotetaan hiillosta, että saadaan sinne hiillos tehtyä ja... Istumaan. Istumaan, niin. Katsotaan, saadaanko me tänne minkä näköinen juttu. Kohta saadaan makkaraa. Makkaraa. Voi tätä elämää. Makkaraa ja linnut laulaa tuolla. Ja... Ihanaa. Onpas se hiljainen se Tenojoki tänä vuonna. Onkaan nyt joku kuiva jakso tulossa. Häh? Taitaa, niinhän ne uutiset lukasivat. Kato, lohe pomppas tuolla. Tenojoki kuivuu. Hei, tollasesta joesta sais siitä varmaan kilowatin sähköä hyvässä lukussa. Näkyisikö se mitään siikaa? Ei! Siikaa. Sehän menee. 2 kilon siika. Näin. Nyt lähdettiin siikapongelle. Ei näy siikaa. Missä kaikki kalat? Kalat on mennyt karkuun. Mitä täällä nyt tapahtuu? Ei mitään täällä. Mitä täällä tapahtuisi? Mitä herkullisen näköistä toimintaahan täällä. Ai! Onpas! Prämeet systeemit! Nyt on muuten hyvä hiilas. No sen takia ei tänne laitella. Kohta se on nimittäin. Tosi hyvä. Minä laitan sulle tonne, alas. Mitä laitat tonne vetilälle? Kakkula. Sinne vaan. Kakkula. Kakkula. Sinne. Nam nam. No mene paistamaan. Varo, ettei tipu. En. Kakkula. Kakkula tii. Kakkula. Älä koske niihin nyt. Kohta kypsy. Suomen kesä on usein vähän sateinen ja vähän luminen. Kesäkurkurin seurassa. Osa 1. Makkaraa. Et sä saa sitä siihen. Sun pitäis tiili etsiä jostain ja sen päälle. Ja ei se mahu siihen. Joudut pitämään. Kyllä se siitä. Kato, äiti on siellä tekemässä makkaraa. Äiti! Mitä mä paistan? Nyt taisi tulla vähän turhan tujukat. Tollasiahan ne oli lapsenne makkarat. Just tollasia, näytä. Tällaisia herkullisia. 70-luvun lapset on syönyt tollasia makkaroita. Hommasin tällaista uunilenkkiä. Mä haluun tietää, että... No ei se tarkoitin kyllä... sitä mussia. Onks tää?